ehkä tiukennuksia kuitenkin ihmisten tavalliseen elämään vaikuttavia asioita, niitä on pystytty parantamaan. Ja vielä niitä parannuksia, mitä nyt on eduskunnan käsittelyssä ja jotka me nyt sitten ollaan vahtimassa, että ne tulee myös voimaan, niin on esimerkiksi vanhuspalvelulaki, joka tuli 1.7. voimaan. Siinä on ehkä parasta se, että on tullut vihdoinkin niin kuin oikeus ikäihmiselle saada arvio siitä, että minkälaista palvelua tarvitsee. Aikaisemmin kunnilla on ollut mahdollisuus tehdä tällainen arvio, mutta nyt kun joku vaatii, on se sitten omainen, ihminen itse, se voi olla myös naapuri, joku joka hoitohenkilökunta, joka huomaa, että jonkun ikäihmisen hoiva ja arkipäivä ei ole ihan kohdallansa, niin silloin kunnalle tulee velvollisuus tehdä tämä palvelutarpeen arviointi. Lopputuloksena voi olla kotihoitoa, voi olla kotiavustajakäyntiä ja joillakinhan se voi olla myös sitä, että katsotaan, että ei pärjää siellä kotona edes sen kotiavustajan avustuksella, vaan täytyy sitten järjestää tehostetun hoidon paikka tai jokin muu tällainen. Ja se, kun tämä arviointi on tehty, niin sen jälkeen kunnalle on velvollisuus järjestää ne palvelut, mitä siinä arvioinnissa arvioidaan. Ja tämä on niin kuin meidän pitkäaikainen vaatimus. Me tehtiin varmaan eduskunnassa ensimmäinen lakialoite, olisiko ollut 2003. Mä luulen, että se oli Korhosen Martin nimissä silloin. Ja sitten uusittiin se vielä 2008 tieteelle, ja silloin se oli varmaan Erkki Virtasen nimissä tämä lakialoite. Ja nyt tämän hallituksen aikana se tosiaan sitten astui voimaan heinäkuun alusta. Ja nyt oikeastaan kunnissa pitäisi sitten vasemmistolaisten ainakin vahtia, että nämä palvelut myös järjestetään ja tarvittaessa tehdään se arviointi. Ja on vanhusneuvosto, joka käy näitä asioita läpi. Eduskunnassa vielä käsittelyssä olevia asioita on muun muassa lastensuojelulain tehostaminen. Niin, että lapsillekin ja lastensuojelun asiakkaille laaditaan tällainen samanlainen arvio, että mitä toimenpiteitä tarvitaan. Ja sitten on koulujen niin kuin oppilashuollon tehostaminen. Ja se on minusta niin kuin erittäin tärkeää. Ja olen kauhulla katsonut sitä, kun jotkut kokoomuskansanedustajat on sanonut, että kuntien sisällä olevia velvoitteita lisääviä lakeja ei saa hyväksyä.